Onnistunut tutkimus koostuu monista eri asioista. Tarkastellaan vähän niitä. Ensinnäkin mielekäs aihe on yksi keskeisistä tutkimuksen onnistumisen edellytyksistä. Valitse oikea aihe. Aiheen tulee olla paitsi tutkimuksellisesti mielekäs, eli toisin sanoen sen pitää tuottaa jotain uutta tietoa tai auttaa meitä kehittämään tutkittavana olevaa prosessia, toimintatapaa tai muuta vastaavaa. Tutkimuksen tekeminen on monelle tutkijalle intohimo. Se perustuu uteliaisuuteen, haluun tietää ja paneutua johonkin tiettyyn asiaan pintaa syvemmältä. Uteliaisuus ja mielenkiinto ovatkin kaiken tutkimuksen onnistumisen kannalta tärkeitä elementtejä. Jos ja kun olet kiinnostunut tutkimusaiheestasi, edellytykset onnistuneelle tutkimukselle ovat huomattavasti paremmat kuin siinä tapauksessa, että tutkit jotain sellaista asiaa tai ilmiötä, joka ei kiinnosta sinua lainkaan. Siksi jo silloin, kun pohdit opinnäytetyösi aihetta, kannattaa valita sellainen tutkimusaihe, mistä olet aidosti kiinnostunut. Siihen paneutuminen ja sen eteen työskenteleminen on mielekkäämpää ja se näkyy yleensä aina lopputuloksessa. Oikein ja mielekkäästi muotoiltu tutkimusongelma on toinen tärkeä asia. Tutkimusongelmalla tarkoitetaan sitä, että tekijä perustelee aiheenvalintansa mielekkyyden ja täsmentää sen, mistä näkökulmasta hän lähestyy aihetta ja millaisiin ongelmiin ja tutkimuskysymyksiin tutkimuksella haetaan vastausta. Kaikessa tutkimuksessa on selkeästi ilmaistava nämä asiat. Se on yksi laadukkaan tutkimuksen lähtökohdista. Ja tutkimusongelman haasteisiin vastaaminen on myös yksi arvioinnin mittari. Kolmas keskeinen asia on onnistuneesti kerätty tutkimusaineisto. Vaikka tutkimusongelma olisi hyvin muotoiltu ja aihe olisi mielekäs, ei hyvää tutkimusta voi tehdä, jos aineisto ei taivu tutkimukseen. Tutkijan on kyettävä keräämään aineisto ja perusteltava, miten juuri hänen keräämällään aineistolla voidaan vastata tutkimuskysymyksiin luotettavasti. Aineiston keräämistä ja siihen liittyviä moninaisia seikkoja käsittelemme tarkemmin tämän kurssin edetessä. Ongelmalliseksi tilanne muodostuu, jos aineiston kerääminen tehdään väärin tai aineisto ei ole riittävä. Pahimmassa tapauksessa aineistosta ei voi tehdä johtopäätöksiä tai yleistyksiä ja sen avulla ei kyetä vastaamaan tutkimuskysymyksiin. Tällöin koko tutkimukselta putoaa pohja pois. Neljäs tärkeä asia on se, että tutkimuksessa on vankka teoria tutkimuksen taustalla. Kaikessa tutkimuksessa, myös opinnäytetyössä, on oltava teoreettinen viitekehys ja teoriatausta. Tutkijan on osattava kertoa, miten hänen tutkimuksensa sijoittuu tieteen kartalle verrattuna muihin aihepiiristä tehtyihin tutkimuksiin. Teoria on eräänlainen näkökulma tutkittavaan ilmiöön. Se on tiivistys siitä, miten tutkittava ilmiö voidaan ymmärtää ja kuinka se suhtautuu muuhun maailmaan. Monessa tapauksessa teoria ohjaa myös empiriaa. Esimerkiksi aineiston keruu ja analyysi voivat tukeutua tiettyyn ennalta määrättyyn tapaan lähestyä ilmiötä. Tällöin taustalla on jokin tietty teoria tai joissain tapauksissa jopa useita teorioita. Voisi sanoa, että teoria toimii suunnannäyttäjänä ja jäsennysvälineenä tutkijalle. Se tarjoaa käsitteitä, ohjaa tiedonhankintaa ja toimii myös tehtyjen havaintojen peilauspintana, jota tutkija voi käyttää analyysinsä kohteena. Huolellisesti ja luotettavasti tehty aineiston analyysi on 5. tärkeä asia. Puhdasta objektiivista analyysiä on varmaan mahdotonta tehdä, mutta totuuteen on aina pyrittävä. Tutkija analysoi ja tulkitsee aineistonsa. Tällöin on suuta tutustua erilaisiin analyysimenetelmiin ja pohtia, mitkä niistä soveltuvat parhaiten omassa tutkimuksessa käytettäviksi. Esimerkiksi opinnäytetyössä oman analyysimenetelmän tausta ja perustelut sen valinnalle ja käytölle on kirjoitettava selkeästi näkyviin. Miksi jokin analyysimenetelmä, kuten vaikka sisällönanalyysi, on valittu ja kerrottava, kuinka se käytännössä suoritettiin. Voisi sanoa, että analyysin ja tulkinnan avulla me uutamme keräämästämme aineistosta keskeisen informaation ja muutamme sen tutkimustiedoksi. Ne johtopäätökset, joita analyysimme ja tulkintamme perusteella teemme, ovat tutkimustuloksia. Kvantitatiivisessa ja kvalitatiivisessa tutkimuksessa on runsaasti erilaisia analyysimenetelmiä ja työkaluja. Tällä kurssilla tutustumme eräisiin niistä. 6. hyvin tärkeä asia, joka ei suinkaan ole mitenkään vähäinen, on selkeä raportointi. Raportin täytyy olla hyvin jäsennelty, kielellisesti sujuva tutkimus, sellaista on aina ilo lukea.
Siksi johdonmukaisuuteen ja tieteellisen kirjoittamisen vallitseviin käytänteisiin ja lähdeviittaukseen on syytä kiinnittää erityistä huomiota. Ne omalta osaltaan myös lisäävät tutkimuksen luotettavuutta ja tarkistettavuutta. Jos nämä asiat ovat kunnossa, ovat tutkimuksen onnistumisen edellytykset jo koko lailla hyvät. Pohdi siis, kun kirjoitat opinnäytetyötäsi, oletko muistanut kiinnittää näihin 6 seikkaan huomiota.